Tervetuloa tähän videoon ja nyt mä pelään subveita ja tässä mä yritän nyt pelaa hyvin. Tässä kesähän menen tästä lentämään, aika kiva. Mingo. Jos mä... Tai siis nämä isot kengät on silleen, ne on ihan ok, mutta nämä on vähän ärsyttäviä, jos nämä on liian isot kengät ja sitten kun tulee tämmöisiä kohtia, että joutuu mennä tosi kiva taas. Okei, nyt pelaan uudestaan, kun mä saan tähän tämmöisen. Mä en oo mikään paras näissä tämmöisessä pelissä. Koska mä kuolen joskus aika hitaasti, mutta joo. Mä en päässyt tohon ison kenkään, ei sillä niin paljon väliä. Oho, nyt tuli poliisikin perään. Ei, hyvänen aika, tää on niin vaikeeta. Jos tää menee koko ajan kovempaa ja kovempaa ja tää on niinku, tää alkaa tuntua semmoiselta vähän semmoiselta ärsyttävältä, kun tää menee liian kovaa. Niin, elikkä joo. Joo, tää on ihan, nyt menee aika kovaa, mutta on ihan kivaa, kun tää menee kovempaa. Tää haastavempaa, kun koko ajan menee kovempaa. Tää vähän, nyt tuli vähän semmonen kohta, että en oikein varmaan, kyllä mä varmaan selviin, mutta ei hyvänä aika. Valo, tosi kiva.